Jää vaan lähteä mukaan just lippukunnan toimintaan, että leireille ja retkille ja ihan niinku viikoittaiseen toimintaan. Niin just niillä retkillä tulee kyllä ehkä eniten niinku mun mielestä ilmi se, mitä se partio just on, ja se on niinku aina just paras tunnelma, että sinne kannattaa. Niin. Se on, mun mielestä kannattaa mennä sillä tosi ennakkoluulottomasti sillä, että niinku, sitä ei kannata miettiä liikaa. Mene vaan niinku ihan sama johonkin tapahtumaan vaan tutustumaan tai koloiltaa. Et riippuu tietysti vähän minkä ikäinen on ja niinku mikä itseänsä kiinnostaa. Mutta partiossa on niin monipuolista toimintaa kuitenkin eri ikäisille ja eri asioista kiinnostuneille ihmisille. Et uskaltaisin väittää, että jokaiselle löytyy se joku väylä, mitä kautta uskaltaisi lähteä kokeilemaan. Et oli se sitten suurleiri tai sitten sellainen normi koloilta. Mutta partio on onneksi niinku tosi avoin harrastus, että siitä ei tarvitse ottaa paineita, että ei olisi jotenkin tervetullut. Varmaan tulla käymään jossain kokouksessa tai retkellä tai muuta. No siis ihan vaan lähtemään mukaan, just retki ja kokouksiin. Niin, uskaltaa kokeilla. No ehkä kavereiden kanssa tutustuu yhdessä, mitä pitää tehdä. Niin, ja jos käy leireillä, niin siitäkin saattaa oppia. Tulla vaan. Niin. Joo, tulla vaan niinku retkelle tai kokoukseen. Joo. Testata vaikka pari päivää, jos mahdollista, ja sille. Lähtee vaan mukaan. Joo. Kaikki erilaisia tapahtumia. Joo. Kyllä ehkä retkellä on paras. Tai silleen, siellä on hyvä fiilis aina. No, jos sillä on vaikka joku kaveri luokalta ja sitten se kertoo vaikka, että se on partiossa, ja sitten se voi kysyä, että haluaisitko tulla vaikka mukaan. Ja niin. No, tuollaista samaa. No, jos sulla on joku kaveri partiossa, niin kysy, että voitko tulla sinne käymään. Katsoa, minkälaista. Tai sitten netissä, jos ei kukaan kaveri partiossa. Mun mielestä just, että jos tulee vaikka johonkin leirille tai retkelle tai just kokoukseen, niin se on paras. Pahas päätössä kaverit ja PT-kisat. Kaikki. Ystävät. Joo, kaikki. Tapahtumat. Joo. Varsinkin ne ihmiset. Kaverit ja niin kuin ne kaikki ihmiset siellä. Kaikki kaverit ja sillä, että mikä sillä yhteishenki on. Se ja on yhteisö. Ja... Niin, se on siistiä. Se, että täällä saa olla kavereiden kanssa ja täällä oppia sieltä. Martti. Leon. Leon. Martti. Leon. Martti. Leon. Martti. Voi olla sille kavereiden kanssa vai? Kyllä ne muut ihmiset. Kaverit. Joo, yhdessä oleminen kaverit. No ehdottomasti kyllä kaverit ja kaikki ihmiset täällä. Joo, yhteisöllisyys ja kaverit ja kaikki semmoinen yhdessä tekeminen. Ja oppiminen ja kaverit. Kaverit ja leirit. Joo, ja Vella ja Elli. Meidän parhaat johtajat. Ja sitten on niinku kivaa kaikkea tekemistä niinku tosi monipuolisesti. Ehkä veistäminen ja leikkiminen. Joo, samat. Sille, että voi täällä leikkimistä ja sitten täällä on se, että voi oppia. Kivoja juttuja, että sille puukolla sille. Se on ihan käsittämätön se luku, kuinka monen niinku upean ja niin kuin ammattitaitoisen tyypin kanssa on päässyt tekemään yhteistyötä tässä niin kuin vuosien varrella. Mutta niin kuin kaikki se niin kuin yhdessä tekeminen ja se, että niin kuin pääsee porukassa toteuttaa isoja juttuja, hienoja juttuja ja kaikki on innoissaan siitä, mitä tehdään ja omistautuu sille asialle, niin kyllä se on mun mielestä aina ollut se paras asia. Kaikki niin kuin kokemukset ja sellainen niin kuin yhdessä olo ja pääsee niin kuin tekemään sellaista, niin kuin mitä ei välttämättä muuten niin kuin tekisi. Niin, mä tykkään hirveästi siitä, kun oppii just kaikki uusia taitoja. Leon, Martti, Leon, Martti, Leon, Martti, Leon, Martti. Kaikki, kaikki. Jessi, kiitos!